No niin, tervetuloa KTP:n otteluetkoille tänne Arto tuossa areenalle ja kanssani lauantain Honka-ottelua jutustelemassa päivän sankari Rico Finnäs. Ja ihan alkuun, Rico, paljon onnea. Kiitoksia, kiitoksia. Juu, lauantaina tosiaan kello 17 lyödään Espoon Hongan kanssa vai Tapelin Hongan kanssa yhteen ja tiukka vääntö luvassa ja nyttenhän meille kelpaa enää ainoastaan yksi tulos ja se on voitto. Millä mietteillä lauantain ottelu? No kyllä, että ainoa mikä nyt kelpaa voitto ja tosi hyvillä fiiliksillä, tosi hyvin mennyt treeneissä joukkueen kanssa, että lähdetään kyllä prässään korkealta ja että näytetään heti alusta, että me halutaan ottaa tästä pelistä 3 pistettä. Kyllä, lähdetäänkö, tosiaan sanoit prässä tähän kovaa, niin lähdetäänkö hakemaan pallonhallintaa vai vähän sieltä niin kuin puolustusvoittoisemmin, mutta prässille? Ei, kyllä me mennään häiritsemään niiden sitä pallonhallintaa, otetaan pallo meille, että se nyt on tarkoitus. Ja meidän pitää saada paljon paikkoja luotuja sillä, että prässätään korkealta ja ei anneta niille yhtään tilaa. Kyllä. Ja Hongan joukkoista, että minkä verran tuttu porukka on, että ketä pitää silmällä heiltä? Mä en niitä niin hyvin tunne. Et viimeksi kun pelattiin, niin oli kyllä hyvä, taitava pallollinen joukko ja vaarallisia hyökkääjiä. Mutta kyllä siinä on meillä tosi hyvät mahdollisuudet, kunhan vaan päästään prässäämään korkealta. Ainakin uskoisin niin. Niin, ja viimeksi jopa johdettiin ottelua 0-1 Tapiolassa, mutta ottelu kuitenkin sitten niin kuin päättyi toisin. Miten näet oman joukkueen muuten, että tuleeko kokoonpanoon mitään uusia muutoksia vai mitä luulet? En tiedä, tuleeko hirveästi muutoksia. Ei ole vielä varmaa, että käy varmaan huomenna lisää läpi sitä, mutta uskon, että nälkäinen jengi nähdään kentällä. Se on ainakin varma. Kyllä. No pitää kysyä kohta Teemulta vähän lisää näitä kokoonpanojuttuja, kun saadaan hänet tähän haastatteluun. Mutta päästetään päivän sankari tästä näin eteenpäin ja näin kohta jatketaan. Kiitos. Kiitos. No niin, ja sitten jatketaan. Ja kuten ollaan huomattu, niin tilanteethan elää ja vaihtelee varsin nopeasti. Niin saatiin Kankkusen sieltä tänne Thomas Agiri tähän kanssa juttelemaan. So, okay, Thomas, next match against Honka. And I will ask the same thing what I asked Rico just a moment ago, that we have only one goal for the next match, yeah. And it's to win. Yes, true. So sure, how sure. Are we going to do that? Okay, what I can say is that we are going to do like everything to win this game. Yeah. On Saturday, so we're going to do all our best on the field to win this game on okay. Saturday. Okay, is there any tactical differences between the matches in the past? Yeah, we have trained about a lot of pressure in this training and I think it's gonna help us to do more better in this game. So I think we are going to do everything to win this game. Okay, and is there something you would like to say to the audience in Kotka to come and see this great match? I just want to say they should keep like supporting. They should keep like supporting us, and on Saturday we are going to take the points for the supporters. Okay. Best luck to Saturday match, and let's take the three points. For sure. Kyllä. Ja tosiaan lauantaina KTP Honka kello 17 Arto Tolsa Areena. Tulkaa paikalle. Ostakaa liput ennakkoon portilta mistä vain. Tulkaa paikalle. Varmasti hyvä ottelu luvassa ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Kiitos.